Tiesitkö sä, että YO-kirjoitukset tullaan sähköistämään vuoteen 2016 mennessä? Tai ainakin osa kokeista. Vuonna 2019 tehtäisiin kaikki kokeet tietokoneella. Mitä? Oikeestiko? Mutta miksi? No, kokeista tulisi monipuolisempia. Silloin voisi hyödyntää kuvia ja videoita ja kans kokeista tulisi painottua enemmän tiedon tutkintaan sen perinteisen ulkooppimisen sijaan. Se on hyvä juttu, eikö susta? Toi kuulostaa vähän huonolta ideaa. Tuskin koulu niitä tietokoneita maksaisi ja kaikkien pitäisi ostaa omat koneet. Eikä meidän perheellä ainakaan olisi varaa semmoiseen. Tietokoneella on kuitenkin paljon helpompi kirjoittaa ja ne on... Se ottaisi todella paljon hitaita kirjoittajia. Mut mitä jos se tietokone kaatuu? Tai jos tulee sähkökatkos? Mitä sitten tehdään? Tietotekniikka kehittyy kuitenkin koko ajan, ja eikö susta pitäisi koulujen olla tukemassa ja opettamassa sitä? No ei. Ja milloin me muuten kirjoittaisimme käsin, jollei koulussa? Ihmiset unohtaa, miten ylipäätään kirjoitetaan. En minä ainakaan kirjoita kotona huvikseen.